Yrittäjyydessä on todella tärkeää, että kantaa sitä visiota, ei ylpeästi, mutta määrätietoisesti, ei sellaisella koppavuudella, että pitää olla nöyrä, mutta määrätietoinen, että hei, tätä voi haastaa, mutta mä tiedän, mitä me ollaan tekemässä, kokeilla sitä, mitä se ikinä on. On todella tärkeää, että löytää inspiroivia ihmisiä ja ei ole niiden epäinspiroivien ihmisten vaikutuspiirissä. On se sitten suku tukemassa tai jollain voi olla puoliso tai kaveripiiri tai yhdessä samassa firmassa yrittävät henkilöt. Tosi tärkeää pitää huolta siitä, että on se kirkas visio, ettei ole tuolla niin kuin muovipussi tuulen vietävänä, vaan niin kuin pysyy niin kuin majakka paikallaan, hoitaa sen homman. On se ympäröivät tekijät, ihmiset, ei ole riskeeraamassa koko loppuelämän, mitä resursseja olisi, oliko ne terveys tai raha tai joku muu, että pitää niin kuin rajoitetun riskin valitsemalla oikeita rakenteita. Ja sitten pitkämielisyyttä siihen, että tehdään, ymmärretään, että siinä voi joutua tekemään 2 vuotta töitä tai 1,5 vuotta tai 5 vuotta, jonka jälkeen pystyy määrittelemään, että hei, nyt tästä voi kääntää syöttöruuvin ja ottaa rahaa. Joskus se on tosi nopeeta, joskus vaatii pitkiä investointeja. Kannattaa olla esimerkiksi osa-aikaisesti vielä töissä ja aloittaa yrittäjyyttä, ja joskus sinne kannattaa hypätä kerralla. Sitten kun saa oikeat asiat mallilleen ja vielä ymmärtää, yhteiskunta toisinaan tukee joitain yrittämisiä, joskus yhteistyö tukee sitä. Näiden oikeiden juttujen löytäminen ja sen jälkeen lock and load, siitä vaan niin kuin mennään. Se on mun mielestä, näillä ei voi paljon mennä pieleen, kun noja sit on kunnossa. Tai voi aina mennä pieleen, mutta on ne todella hyvät mahdollisuudet, kun noja sit on kunnossa, löytää se oikea slotti sille yritykselle ajassa ja bisneksessä.